Tervetuloa Satuun, Papu Pupu ja taikaportaalin salaisuus. Olipa kerran seikkailun haluinen pupu, nimeltään Papu, joka loikki kohti satumetsän salaisuutta. Yhtä äkkiä Papu pysähtyi. Polun varrella hehkui punavioletti sieni, sen päällä leijui kimaltelevia kultahippuja. Papu kallisti päätään ja siristi silmiään, mikä ihme tuo on. Se tuntui kutsuvan. Sieni alkoi pyöriä, valo voimistui, portti toiseen maailmaan avautui hänen silmiensä edessä. Papu hengitti syvään ja loikkasi rohkeasti kohti portaalia. Portaalin takana avautui maailma täynnä kukkia, valoa ja leijuvia pukuja. Papu otti repustaan vanhan aarrekartan. Se johti kohti jotain ihmeellistä. Kartan reunassa hohti pieni kultainen porkkana. Reitti oli pitkä, mutta Papu hymyili. Seikkailu oli vasta alussa.